Johtajakin elasoutel, leikki tähetnämät, vajusaamit, peulaikki tuotakat. Johke kiitaa, joli muu edne, siittänis norkka rittoja ja sulluja. Tjaktjat siivas johte pehtsivuumite ruopelta. Muhtu tepoi kiitaa, kun siis silloin saa lohpia pohtia, pohtunis kuin nori. Herra, leikki merian nuu. Muu jäätniä ja olla jäätjänä ei saada ohtajat kohtuneet nämit eräkoulun. Ei norkkas. Ja muu jäätniä ei kuassake saa peisannu aineet suu houtelas rohtu. Ja täällä, vaikka johtajakin manjeltaan, te viikka norkkasta ahtavat parkat juuri siemme laakai. Kiitteet, riihkaraajien ruohas pahti saami. Tällä puhtaa muhtin reivyt uppi. Fylksmannen Tromsö ja Finnmarkun. Jaha. No me ei sen täällä haali. Hän on ruuhu ohivas. No nuota lorru kuin lehkim, joo. Raaji tappi saamista oli perheituussa. Nuku muu aina. No mun säilä, mun silkällä makkarkin toutua, että mun kalkkainen lehki ruohelas vai taatse voi. Ai, god dag, god dag. Jag ska till hytta på Altovan. Reindrift. Jag har en lång färd fram till med saken. För sin bruk av gammal beitemark vid Altovan är Saroma de sista åren blivit ilagt avgift för olovlig beiting. På ett tidspunkt så må man rätt slett innse at det er domstolene som må inn og løse dette spørsmålet. På lovforståelsen i vår sak er et sosialdarwinistisk tankesett som er forlatt for lang tid siden. Og fordi det følger av denne grenserenbeiteloven at svenske samer i dag ikke kan kreve å få bruke det området som søksmålet omfatter. Føre bruk som er